Mä suostun siihen. Sano. Mä suostun siihen. Että. Et Pete lyö mua toi pampun kanssa kerran. Petri Laine lyö sua pampun kanssa perseeseen. Joo. Pete pamputtaa sua perseeseen. Petri, kerro mitkä on fiilikset. Sun reidet on ihan mustelmilla. No mutta... Hyvä. Mä otan jostain nyt sitäkin. Eero, perse paljaaksi. Ei vaan. Ai jaa, no sit Pete joutuu käyttää pamppua. Ei oo lompakkoa enää. Ei. Sormet pois tieltä. Ota kovi, ala kovi, ala kovi, ala kovi. Nyt tulee... Ai vittu saatana. Miltä nyt tuntuu? Ai vittu. Mikä toi sattuu? Onko... Eero, mikä on nyt fiilis? Hyvä. Siinä nyt tuntuu. Oi saatana. Oliko se hyvä idea? Oliko se hyvä idea? Oli. Se oli just hyvä idea. Ei kaduta. Ei. Kato, kun se tulee siihen, niin ei raaski tästä. Joo. Toi on niin hölmö, kun se ei tunnu, että sä lyöt kovin. Mut sit tiedäks kun tulee se läps. Sit tulee se niinku se... Joo! Nyt se niinku tulee oikeesti niinku joku vartin jälkeen. Olisiko niinku munatuket No niin, tästä varmaan. kyllä? Kyllä helvetti.